Terve kaikille! Me ollaan Mirja ja Jukka Korpitalosta. Ja ajateltiin tämmöinen pieni juttelu tässä pitää, koska meillä on nyt tullut niin paljon uusia tilaajia kanavalle, että minkälainen kanava tämä on. Eli me aloitettiin tämä kanava silloin 2017 jälkeen, kun me muutettiin tänne Korpitaloon ja ruvettiin elämään tämmöistä omavaraistelevaa elämää. Ja kuten olette nähneet näin talvella, niin meidän filmithän koostuu siitä, mitä me tehdään. Eli näitä ihan arkisia askareita, mitä me tehdään. Eli nythän on ollut paljon pirtinlämmitystä, lumitöitä kolalla ja traktorilla. Ja sitten ollaan käyty kalastamassa. Ja tietenkin hiihdelty jonkun verran ja käyty jotain retkiäkin. Mutta mitä sitten kesällä on tulossa? No kesä on sitten tietysti ihan erilainen, eli kesällä meidän pitää kasvattaa ja kerätä näitä tuotteita, mitä me sitten säilötään ja pannaan varastoihin talveksi. Eli kasvimaahoito on erittäin tärkeää ja tietysti sitten siihen kesään niin kuuluu varsinkin keväällä ensin ja sitten myöhemmin syksyllä niin tuo polttopuun teko, se on tietysti yksi iso asia, koska me pelkästään puilla lämmitetään. Ja sitten syksyllä tulee marjastus ja metsästys. Ja ensimmäinen keräilyhän tulee tuossa heti touko-kesäkuun vaihteessa, riippuu vähän keleistä, kun korvasienet tulee pintaan, niin silloin niitä pitää kerätä. Me tykätään niitä sitten säilöä ja kuivata ja käyttää erilaisiin ruokiin, niin se on niin kuin se ensimmäinen. Ja totta kai myös kesällä kalastetaan. Heti kun järvi aukeaa, niin verkot ulos ja katiskat ulos sulaan ja näihin. Että sitä se on semmoista normaalia maalaiselämää. Ja meillähän on ollut, myös lampaita on ollut täällä ja sitten ollut ankkoja, mutta tällä hetkellä meillä on vain kanoja. Et kanathan on nyt pitkään sisällä, vasta siellä kesäkuussa sitten pääsee vapaaksi. Ja me ollaan tähän asti pystytty pitämään ne ihan vapaana. Aamulla päästetään ulos ja illalla ne menee itse sitten sisään. Et ei ole, jotain tappioita on tullut kotkien toimesta, mutta hyvin vähän. Hyvin vähän, eli olisiko 2-3 kanaa hävinnyt jotenkin mysteerisesti, eli tosi vähän. Ja nyt kun meillä on näitä kanoja tämän verran, niin munia tulee ympäri vuoden niin, että me pärjätään munien suhteen ja sitten tietysti tulee lihaa. Kanat kun lisääntyy, on kuitenkin muutamia kanoja, jotka on innokkaita hautomaan, niin tulee aina uusia ja niitä me sitten teurastetaan ja saadaan syötävää. Että sehän se on sen tarkoitus ja kanoja on helppo ja mukava pitää, mutta sitten taas esimerkiksi lampaat, jotka Mirja mainitsi, niin ne on mukavia ja tuottaa hyvin lihaa ja lampaanlihahan on valtavan hyvää. Mutta meillä ei ole oikein laidunmaita eikä ole peltoja, mistä tehdä heinää, niin se ei ole sillä tavalla kannattavaa, niin se pitäisi tehdä sitten yhteistyössä jonkun muun kanssa ja tässä ei ihan lähellä ole semmoista peltomaata, niin se ei ole tällä hetkellä kannattavaa. Ja nythän meillä lähenee 2000-luku, eli meillä tilaajia oli tänä aamuna, kun katsoin, niin 1927. Ja sitten tämä viimeinen kalastusvideo, iskukoukkuvideo, mikä meillä oli, niin siinä oli katsojia 1939. Eli molemmissa menee nyt sitten 2000 rikki, että saadaan nähdä nyt sitten, että kumpi menee aikaisemmin. Niin, hienoa, että olette tilannut meitä näinkin paljon. Että kiitos vaan kaikille tilaajille ja muillekin katsojille tietysti. Ja muistakaa tilata. Kiitos. Heippa! Moi moi! Thank you.
rukalla hiihtämässä näillä kapeilla karvapohjasuksilla. Latusuksilla. Niin. Vähän erilaista hiihtoa kuin on latu. Kotonahan ei ole oikein latua. Täällä Vuosselissa on ainakin ladut tosi hyvässä kunnossa. Semmonen 1-2 senttiä ylöspäin. Sauvaremontti. Meillä kotonahan ei tarvii näitä sauvoja, pienisompasia. Siinä. Otetaanpa toinen. No niin, ollaan täällä rukalla hiihtämässä ja laitetaan terveisiä äskeiselle latukohtaamiselle. Tavattiin ihana rouva, mikä oli meidän seuraaja. Hyviä. Toivottavasti suksi luisti hyvin loppuun asti. Kiva, kun ihmiset uskaltaa tulla sanomaan näin ladullakin, että me seurataan teitä. Kiva juttu. Kiitos. Heippa! Hei. Perinteiset lammintuvan letut. Parhaat mahdolliset. Jaksaa hiihtää takaisinkin. Olemme 8,5 kilsaa nyt tultu. Sama verran takaisin autolle. No niin, nyt ollaan taas menossa järvelle, tänne omalle järvelle, Pikkurävälle, kokemaan iskukoukkuja ja madekoukkuja. Minä laitoin tässä toissapäivänä 7 madekoukkua naapurin pilkkiä reikin. Katsotaan mitä ne sanoo, että tulisiko jotain. Tänään tulee vähän lunta ja tässä ei huomaa, mutta tuolla ulapallani tuulee aivan hirveästi. Mennäänpä katsomaan mitä sieltä löytyy. Eikö ole jässä? Ei ollut yhtään ja se oli niin hyvin peitetty, että tässä oli onneksi silloin vähän lunta. Ei oo siimat ulkona ainakaan. Eikä oo kala. Todennäköisesti ei. No niin, riittää. No niin, ei tarvinnut siirtyä makkaran syömään. Mitä, onko siellä vielä jotain? No, katsotaan, saisiko tän ylös. Mutta siellä kun rupeaa oikein ahertaa, naru poikki ja sieltä syöttikin hävitty. Kato. Komia kaveri. Kato. Tää on iso. No, rauhassa. No, ota erikoisen värin. No. Ja sulla on ja näitä 3 haarakoukkuja. On.
Joo, tää on erikoisen värinen. Mikä on tämä? Kun kato, se on just tullut. Niin hän ei oo korinut kato vetää vielä siimaa ulos. Se on ollut ihmeessä, että no. Ollut vaan ihmeessä, että mikä hänen istuu. Se saadaan se kalakin varmaan suuntaan. No niin. Se oli hyvä, kun Ei hukannut työtä. joo. Hyvä. Ihan eri värinen. Ihan vaalea tommonen. Odotetaan kuva. Odotetaan. No, Joo. Taitaa olla tyhjä. Oho, syötti roikkuu siellä. Laitetaan vähän paremmin. Vai jos sä laitat? Mä oon laittanut Niin sivu. sä laitat se tolla, joo. Mm. Kylläkin. Ei mit. Se käy noinkin. Se on oikeassa asennossa kuitenkin. Ei. 19 € kappale. Mikä? No sähköpylvä. Joo. Mä sanoin, että sen kaupalla ei puuta. Tää on kauan. meinaatko vielä ehtiä saada juhannusperunat? Joo, näistä tulee juhannukseksi. Ehtiikö? Ehti. Aina jonkun kokoisia. Joo. Mitä laitoit, mitä laatu? Tää on Anna-Pelle. Ei, kun ei olekaan. Timoa kai nämä on. Jää pamahtelee ihan valtavasti. No, se on taas ollut niin kylmä 20 astetta ollut yöllä pakkasta. Ja kuulitko? Joo. Kuulin. Joku railo taas lähtee jonnekin se liikuttaa. Kovin on jäätynyt, vaikka tässä oli vähän luntakin, että oli peitetty. Ollaan tavalla. Jäämusiikki. Mm-hmm. Ei oo mitään. Katsotaan, on iskenyt koukku kiinni. Jos joku on käynyt. on ihan hyvin. Niin. Siellä on joku voinut käydä tökkäämässä sitä väärästä suunnasta.
Seuraavalle.